No, Viitasaari on maantieteellisesti erittäin hyvällä sijainnilla. Hyvien kulkuyhteyksien varressa tähän on helppo tulla. Sinisen tien, Nelostien risteyspaikka. Ja muutenkin alueen selkeästi sellainen keskipiste tässä pohjoisen Keski-Suomen alueella. Viitasaarella yrittämisessä on parasta tämä asiakaslähtöinen asiakaspalvelu. Eli tämä on semmoinen pieni vireä kaupunki. Ja itse ainakin olen tykännyt siitä, että saa tosi semmoisen henkilökohtaisen kontaktin asiakkaita palvellessa. Ja suosittelen kyllä, jos joku miettii yrittämistä Viitasaarella, niin ihan lämpimästi tervetuloa yrittäjäksi Viitasaarella. Tässä on semmoinen oma yhteisönsä kumminkin yrittäjienkin välillä, että käyvät tässä juttelemassa ja vaihdetaan ajatuksia ja noita. Noin yleisesti ottaen siihen yrittäjyyteen täytyy tietysti löytyä semmoinen tietynlainen halu ja palo, jonkunlainen kipinä. Silloin se yrittäjyys on oikea juttu, silloin sä oot oikealla asialla.